Aha, huomenta. Kerrot tuon rampoliini meidän purka. Mitenkäs tämä purettiin oikein? Otetaanpas kaatomaan. Eikö ne nämä talopat eka purkkoa? Miten se piti? Otetaanpas kaatomaan. Pikku apulainen on mukana hommas. Mitä työkaluja ehtii? Ruotan nakertelemaan. Vaan sinne sisään. Eikö sinne leikkimökkiin? Kannat ne sinne, ei se sovi se kottikäri sinne sisään. Mikä? Hämähäkkikö se? Oho. Viet ne tavarat sinne sisään. Joo.
Mitä? Mitä? Viet ne tavarat, voit sinne kaikki laittaa sinne sisälle. Joo. Kohta talvi tulee, se jää sinne, se luma ei ole. Sinä et tule. No en tule, en. Mikäs se? Mikä on rikki? Rikkikö? Sen niin voit viedä sinne sisään. Vie vaan sinne mäkiin sisään. Mitä? Puran rampoli, niin. Niin. Voitko iki? Enää voida. Tulee talvi, niin pitää purkaa pohti. Tuolla menee rikki, kun lunta tulee päähän.
nämä tähän ja... Äläpäs hävitä niitä, kun tarvittaa niitä tuota varsin tarvittaa. Varosta putkea, se rupaa. Mennäkö hänelle lentää? Äläkä hävitä sieltä niitä yhtään niitä. Tarvitaan sitä ensi kesänä. Tämmöisillä kumirenkuilla on tämä. Sitten otat tuonne jousi. Mistä? Ruppaat sä haraamaan? En. Eikä lähtö. Mitä? Mä oon tää ihan putkia, että kaupunut. Älä
Älä mene päälle, kun kaadut. Tänne jouset yhdessä pois, joo. Ei. Joo. Eikä nousta viin. Katoppa näin. Se ei antaa sun paattuneen tuonne. Okay. Siin, tuonne siniseen saan. Siin. Thank you.
laitetta. Yksi. Kaksi. Kaksi. Neljä. Yksi. Yksikö? Mä en loppunut. Mä en loppu. Nyt palo. Yksi loppu. Yksi. Mulla on sankko täällä. Pyssyt. Oho. Herra. Siinä ne nyt on. Entäs tämä? Tämä pitäisi jotain nimeä suhalle. Jotain. Joku jotain. No kato mä näen. Sitten näin. Jäät sä väliin. Tulee pois. Koko talven joudut siellä ole. Kotiin. No ne. Sitten viihän tuonne rillikatoukseen. Rillin tuonne päähän. Tuu. Noni, nostele. Oi. Noni. Höpö. Ihan höpö. Joo. Joo. Sepä on syy. Paina. No näin, otetaanko yhdessä? No näin. Ohohoho. No niin, sepä on purettu. Putket tuonne rillikatoksen orsille nostetaan. Tuo pannaan vielä rullalle. Suopi talavi tulla. Mennyt kappaleis, kun jos talavi antaa olla lunta tulla niin paljon. Hyvä apu oli. Hyvä apu oli. Joo, laitellaanpas loput poikki. Se oli sitten siinä. Eipä siinä. Palaa tähän asiaan.